Moikka vaan teille kaikille. Mä oon Anu Tuomela ja työskentelen Oulun yliopistossa nano- ja molekyylisysteemien tutkimusryhmässä tohtorikoulutettavana. Oon kyllä tällä hetkellä äitiyslomalla ja mulla nukkuu sellainen pikkuinen vauva tuolla repuussa. Mutta tosiaan oon sieltä valmistunut aikanani filosofian maisteriksi fysiikalta sekä tutkijan että opettajan kombinaatiolla. Eli pystyn siis tutkimustyön lisäksi myös opettamaan fysiikkaa ja matematiikkaa. No minkä takia mä oon sitten hakenut tällaiselle alalle? Niin fysiikka ja luonnontieteet yleensäkin, niin ne on aina kiehtoneet minua sen takia, koska ne tosissaan haastaa pohtimaan sitä, että mitä meille ympärillä tapahtuu. Miksi joku aine vaikka hohtaa pimeässä? Tai mistä sähkö oikeastaan tulee? Miten muuntaja vaikka toimii? Tai miksi ilmapallo tarttuu seinään sen jälkeen, kun sitä on hangattu hiuksiin? Niin aika mielenkiintoisia juttuja. Ja no, opettaminen on myös ollut tosi lähellä sydäntä aina ja ohjaaminen, ja niihin liittyen olen sitten päässyt tekemään sekä opetus- että tutkimustyötä ja olen sitten myös siitä tosi onnellinen. Elikkä mun työkuva siis niin se on tosi poikkitieteellinen, koska mä teen sekä luonnontieteen alan että toisaalta myös kasvatustieteen alan tutkimusta. Mutta silloin kun mä tutkin nyt fysiikan alan tutkimusta, niin mä saatan olla vaikka koko päivän meidän labrassa tekemässä mittauksia, tai vaikka viikon, tai vaikka kuukausia. Tai sitten mä saatan olla analysoimassa mittauksia, jotka on mitattu hiukkaskiihdyttimellä. No sitten jos mä teen tutkimusta kasvatustieteisiin liittyen, niin sitten mä saatan olla suunnittelemassa haastatteluja tai pitämässä niitä ja sitten analysoimassa niiden tuloksia. Ja totta kai mulla on ympärillä ihan huippukollegoita, joiden kanssa mä tätä tutkimusta yhdessä teen. No mikä mua sitten inspiroi tässä työssä? Niin itse asiassa se, että ikinä sä et voi tietää, että minkälaisia tutkimustuloksia sä saat, riippumatta siitä, minkälaista tutkimusta sä teet. Ja se, mitä sieltä tutkimusaineistosta paljastuu, niin se voi todellakin yllättää ja saada sukat pyörimään jaloissa. No minkälaisia tulevaisuuden näkymiä mulla sitten oikeastaan on? Niin mä oon niin innostunut tästä tutkimustyöstä ja nautin siitä niin paljon, että mä toivon, että mä saan sitä tulevaisuudessa tehdä. Ja myös tuo opettaminen on tosi lähellä mun sydäntä, niin myös sitäkin toivon joskus tekeväni. Sitten viesti teille kaikille naisille, ja vähän sellainen ylläri tähän loppuun. Niin silloin kun mä oon hakenut tälle alalle ja oon hakenut kesätöitä tältä alalta, luonnontieteiden alalta, niin mulla on aina vähän päässä kutkuttanut sellainen ajatus, että ei minusta taida olla siihen, tai onkohan minusta siihen. Ja sitten mä oon sinnikkäästi hakenut ja sinnikkäästi päässyt ja porskuttanut eteenpäin. Ja sitten oon tullut siihen tulokseen, että joo, kyllähän musta muuten on siihen. Ja nyt mä oon siitä ihan sata varma. Mutta tosiaan se viesti teille on se, että tällaiset tunteet pois. Ja meistä supernaisista ja supertytöistä on taatusti ihan mihin vaan. Ja meitä todellakin tarvitaan luonnontieteellisillä aloilla. Moikka!